Moikka! Mun nimi on Saana Posio. Mä olen reikihoitaja, korttitulkitsija ja astrologian tulkintojen tekijä muun muassa. Tämä on mun korttikanava Viestejä valosta ja tällä videolla selvitetään, mitä sun olisi hyvä kuulla juuri nyt. En osaa erityisesti sanoa, liittyykö tämä työhön, uraan, ihmissuhteisiin, rakkauteen, mihin liittyy, mutta kohtahan se selviää. Mulla on myös toinen kanava, jossa puhun enemmän henkisistä asioista, jos se sua kiinnostaa, niin se on sellainen kanava kuin Saana Posio, eli sen löytää mun nimellä. Mun palveluja löydät osoitteesta www.saanaposio.com. Mutta nyt mennään näihin kortteihin, eli pakka 1 kohdalla täällä on ruusukvartsi, pakka 2 kohdalla akvamariini ja pakka 3 kohdalla punainen jaspis. Eli valitse näistä nyt se, mikä sulle resonoi eniten, joko noista numeroista tai sitten näistä kivistä. Ja pääset hyppäämään siihen sun oman pakkasi tulkintaan tuolta aikaleimoista, jotka löytyy tämän videon kuvauksesta. No niin, pakan numero 1 valitsijat. Valitsitte ruusukvartsin, ihanan vaaleanpunaisen kristallin. Katsotaan, mitä teidän pakasta löytyy. Ensimmäisenä meillä on numero 16 ja All That Glitters, eli kaikki mikä kiiltää. Miten se sanonta menikään? Kaikki ei ole kultaa mikä kiiltää tai jotain tällaista vastaavaa. Tässä kortissa nyt kuitenkin erityisesti kiinnittää huomion nämä naamiot. Onko tässä nyt kyse jostain sellaisesta, että on ihmisiä, joiden seurassa susta tuntuu, että sun pitää ikään kuin laittaa kasvoillesi joku naamio. Sä et pysty olemaan niin kuin oma itsesi jonkun ihmisen seurassa. Musta tuntuu, että etenkin jos oot sillä omalla henkisellä polulla, niin kuin monet sellaiset ihmiset on, jotka katsoo näitä korttitulkintoja, niin ehkä on niin, että sä joudut jotenkin pitämään vähän piilossa sitä sun henkisyyttäsi ja niitä sun uusia mielenkiinnon kohteita, joita sä oot saanut sen tavallaan sen sun heräämisen kautta. Mä pystyn tosi hyvin samaistumaan siihen, sillä vaikka tosiaan nykyään YouTubessakin olen, niin se ei todellakaan ollut mulle mikään niin kuin helppo päätös, että mäpä lähdin tekemään korttitulkintoja. Kyllähän siinä tosi paljon alkupuolella etenkin mietti, että no mitäs ne mun vanhemmat sanoo, vaikka tosi harvoin heitä näen, välillä soitellaan, mutta kuitenkin oli jotenkin sellainen tunne, että no mitenköhän ne sitten ajattelee ja mitä katsojat ajattelee, mitä mun sukulaiset ajattelee. Esimerkiksi jos joku mun serkku saa tietää, niin mitä se ajattelee. Ja kyllä siinä jonkun verran joutui tekemään töitä itsensä kanssa ennen kuin tajus, että ei näitä oikeasti kaikki ihmiset katso. Ja vaikka mun sukulaiset tietäisikin, niin niitä ei välttämättä yhtään kiinnosta. Jos ne kuulee, että mä teen jotain korttitulkintoja YouTubessa, niin ne saattaa olla, että aha, okei. Tai sinne saattaa käydä katsoa jonkun videon, mutta se on jännettä, miten me saatetaan joskus jopa niin kuin odottaa sitä negatiivista palautetta muilta, vaikka sitä ei edes ole tulossa. Että kyllä aika pitkälti, toki joitakin sellaisia juttuja esimerkiksi mulla tapahtui, kun
aloitin reikihoitojen tekemisen ja laitoin sitten paikalliseen Facebook-ryhmään sinne pienen videoesittelyn, niin kyllähän siitä tuli sellaista palautetta, että höpöhöpöä ja ihmisten riistämistä ja tällaista. Ja sitten mä otin sen videon pois. Ajattelin, että ehkäpä ne ihmiset sitten hakeutuu mun luo hoitoon, jotka oikeasti on avoimia näille asioille. Ehkä mä en laita sitä tietoa niistä mun hoidoista tollaisiin ryhmiin, jossa se tietoisuuden taso on tollanen ja jossa se käyttäytyminen on tollasta matalavärähteistä. Eli nyt tulee sitten vielä sellainen viesti, että ehkä sä oot voinut kokea samalla tavalla. Eli joko sä oot saanut siitä jotain tämmöistä negatiivista palautetta siitä sun henkisyydestä tai sun palveluista. Ja sen takia sä pelkäät tuoda sitä esille. Mutta yhtä hyvin voi olla niin, että se pelko jotenkin on sinussa, vaikka sille ei edes ole mitään järkevää selitystä. Sillä ihan hirveän useinhan ne meidän pelot on sukupolvien takaisia. Eli ne ei välttämättä edes ole meidän pelkoja. Ne voi olla meidän esi-esi-isien pelkoja esimerkiksi. Ja nyt kun mietitään sodankin pelkoa, niin kyllähän sekin pelko lähtee sieltä vuosikymmenten, vuosisatojen takaa niistä traumoista, joita ne meidän esi-isät on kohdanneet. Joo, mutta katsotaan sitten 44 ja ajattelija. 4 on vähän sellainen pysähtyneisyyden numero, semmoinen paikallaan olon numero, mutta se voi olla sitä toki ihan hyvässä tai huonossa mielessä. Ehkä nyt on aika sitten pysähtyä miettimään ja suunnittelemaan. Ja sitten meillä on 7, to the sea, eli merelle. Joo. Näistä kuvista tulee nyt sellainen fiilis, että sulla on hyviä ja korkeita tavoitteita. Mutta sä et ihan vielä tiedä, miten päästä sinne tavoitteisiin. Ja sä koitat miettiä sitä kovasti, mutta ikään kuin sä olisit kovin yksin nyt sen sun asian kanssa. Siellä vaan on ne naamiot seurana. Ja tässä hän miettii yksin tämä hahmo. Ja täällä veneessäkin hän on yksin. Ja niin kuin näette, niin tuossa olisi noi kiikaritkin, jolla hän voisi vähän tähyillä, että mihinpä ollaan menossa, mutta näettekö, että ne kiikarit katsoo tuonne taaksepäin. Ja täällä tämä nuoli osoittaa eteenpäin, eli hän on menossa kyllä eteenpäin. Sinä olet menossa eteenpäin, mutta ehkä tämmöisellä origami-veneellä voi olla aika hidasta se matkan teko. Eli tämä jotenkin vahvistaa sitä viestiä, että no kiikarit osoittaa tuonne taaksepäin, eli ikään kuin sä tarkkailet sinne taaksepäin, ketä siellä on ja mitä ne muut ihmiset tekee siinä ympärillä, mitä siellä muualla tapahtuu,
Mutta sä et hoksaa, että sun kannattaisi nyt vaan keskittyä siihen omaan juttuun. Keskittyä sinne eteenpäin menemiseen. Ja oman elämän luomiseen sen sijaan, että sä liikaa jäisit pohtimaan sellaisia niin kuin tunnetason asioita. Ja niin sanotaan täällä vihkosessakin, että nyt on tärkeää järkeillä ja etsiä oikeanlainen strategia. Olet tehnyt oikeat laskelmat ja asiat ovat sitä, miltä näyttävät. Siitä ei ole epäilystä. Sinulla on kaikki tarvitsemasi tieto, jotta voit edetä. Pidä asiat yksinkertaisina, niin voitat sen pelin, jota pelaat tällä hetkellä. Okei, eli sua pyydetään keskittymään asioiden tekemiseen simppelisti ja yksinkertaisesti. Eli pyri siihen, ette tee asioista liian monimutkaisia. Ja tämä merelle lähtemisen kortti, niin tästä kyllä tulee vahvasti sellainen olo, että halu on mennä sinne eteenpäin. Mutta tietysti se maasto, missä sä olet, tuo vesi, osaltaan vaikuttaa siihen, että mitä vauhtia sä sinne eteenpäin lillut. Ja kun ajattelee, että tuossa on tosiaan kyse paperiveneestä, niin se on melko epävarmaa, että pääseekö sellaisella sinne siihen määränpäähän, johon sä oot menossa. Eli jotenkin sun tarvitsisi nyt niitä omia perustuksia ehkä vahvistaa. Ja miten se sitten niitä vahvistaa, niin mä näen ainakin, että se meidän oma keho ja mieli on niitä niin kuin tavallaan meidän perustuksen kulmakiviä. Eli kun me halutaan vahvistaa mitä tahansa meidän elämässä, niin se onnistuu meiltä paremmin ja helpommin silloin, kun meidän keho ja mieli on kunnossa ja kun ne on tavallaan kurissa. Tämä voi viitata nyt ihan siihen, että sä tarvit yhteyksiä, ehkä jonkun yhteisön tai sun perheen tukea, jonkinlaista vähintäänkin niin kuin emotionaalista tukea, ellei sitten rahallista tai muunlaista tukea. Mutta toisaalta sitten kun meidän keho on vahva, meidän mieli on vahva, niin silloin meidän on helpompi pitää huolta ja rakentaa kaikkea muutakin meidän elämään. Eli kun me ollaan vahvoja, niin se mitä me tehdään on myös vahvaa. Katsotaan vielä täältä.
Ratsasta sillä mahdollisuuksien aallolla, jonka täydelliset olosuhteet tulevat muodostamaan. Anna luottamuksen ja uskon ohjata sinua eteenpäin, kun virtaat kuin joki elämän mereen. Uskalla luopua vastustuksesta ja kamppailusta ja taistelusta. Ja musta tuntuu, että etenkin tässä pitää luopua siitä vastustuksesta, mitä sulla voi olla joitain yhteisöjä kohtaan, joitain ihmisiä kohtaan, koska he vaikuttavat hyvin erilaisilta tai eri tietoisuuden tilassa eläviltä. Sillä jokainen meistä tarvitsee kuitenkin muita ihmisiä. Vaikka me kuinka pidettäisiin yksin olosta ja koettaisiin, että etenkin jos meidän tietoisuus kohoaa, niin me ei haluta olla mukana sellaisessa tämän maailman kaikissa draamanäytelmissä ja muissa, niin siltikin me tarvitaan toisiamme. Eli älä vastusta sitä muiden ihmisten seuraa. Sun pitää vaan löytää ne oikeanlaiset ihmiset, joiden kanssa tulla toimeen. Joiden kanssa jakaa niitä omia ajatuksia ja kokemuksia. Nousee vielä mieleen se, että näitä naamareitahan me voidaan käyttää sekä positiivisessa että negatiivisessa mielessä. Eli jos me käytetään niitä negatiivisella tavalla, niin joku saattaa vaikka laittaa naamarin päälle, että häntä ei tunnista, ja sitten hän voi vaikka varastaa tai jotain muuta. Tai hän voi vaikka anonyymisti netissä huijata ihmiseltä rahaa. Mutta sitten kun me positiivisella tavalla käytetään sitä naamaria, niin meistä voi tuntua, että me ollaan ikään kuin joku toinen ihminen. Vähän niin kuin mietit vaikka jotain teräsmiestä tai Batmania. Eli hän sitten käyttää hyväkseen sitä naamaria niin, että hän pystyy kokemaan, että hän on ikään kuin joku muu, joka sitten uskaltaakin tehdä sellaisia asioita, joita se oikea minä tai se meidän persoona ei normaalisti uskaltaisi tehdä. Ja nyt nousenkin mieleen sellainen, että kyllähän niin kuin kasvottomanakin ja naamari päällä voi tehdä paljon ja voi jopa menestyä. Mulla tulee mieleen esimerkiksi sellaiset YouTube-kanavat, joissa käytetään tämmöistä avataria, eli ei tarvitse näyttää oikeaa naamansa. Ja myöskin sellaiset YouTube-kanavat, joissa on vaan meditaatioita, joko niin, että siinä henkilö itse puhuu tai sillä tavalla, että siinä on vain musiikkia ja joku video. Eli ne on hyviä esimerkkejä siitä, että kasvottomanakin voi tehdä ja menestyä. Ja paljonhan meillä on esimerkiksi kirjailijoitakin, jotka eivät hirveästi haastatteluja anna ja jotka ovat kuitenkin menestyneitä ja saavat ikään kuin sen oman sanoman esille ilman, että he ovat omien kasvojensa kanssa aktiivisesti esillä. Ja tämä nyt voi olla joku semmoinen juttu, joka sua on mietityttänyt ja joka sulle voisi kenties sopia. Okei, tässä oli viestit sulle tähän hetkeen. Kiitos tosi paljon kun katsoit. Laita kanava tilaukseen ja nähdään taas. Moi moi!
Okei, pakka numero 2. Valitsit akvamariinin. Tervetuloa sun tulkintaan. Ensimmäisenä korttina meillä on 46 ja uusiutuminen, regeneraatio. 4 + 6 on 10 ja 10 on se loppuun saattaminen. Ja samalla sitten se on myöskin uusi alku, koska 1 + 0, siitä tulee 1. Ja niin kuin näette, niin tässä on jonkinlainen tulivuoren purkaus ilmeisesti ollut, koska näyttäisi, että täällä olisi laavaa. Mutta sitten sieltä tuhkasta ikään kuin on lähtenyt kasvamaan jokin ihan uusi, kaunis puu. Tämä voi olla se, mikä sulla nyt niin kuin on tulossa tai tapahtumassa tällä hetkellä. Mä en tiedä, oletko katsonut koskaan Doctor Whota. Kommentoi vaikka sinne, jos olet katsonut, mutta siinähän se tohtori regeneroituu eli uusiutuu aina aika ajoin. Ja silloin hän muuttuu ulkoisesti aivan toiseksi, vaikka hänellä kuitenkin on se sama muisti, samat aivot, jotka hänellä on ollut, oli hän sitten minkä näköinen tohtori tahansa. Ja tästä tulee nyt etenkin mieleen se, että kun meillähän ne solutkin uudistuu jatkuvasti, jotkut hyvinkin usein, joidenkin päivien välein, viikkojen välein, mutta toiset sitten saattaa kestää jopa läpi meidän elämän. Kun ne meidän solut uudistuu, niin sehän meinaa sitä, että me myös ihmisinä uudistutaan. Ja vaikka meillä on se sama muisti, niin meidän aivot ja meidän aivojen toiminta kehittyy meidän elämän myötä. Toki joskus käy niin, että saatetaan sitten taantuakin ja alkaa vaikka toimia taas niin kuin joskus nuorena, jos me joudutaan niin kuin samantyyppiseen tilanteeseen uudestaan. Jos me on vaikka joskus menetetty joku ihminen 17-vuotiaana ja sitten niinkään uudestaan silloin, kun me ollaan 30-vuotiaita, niin se meidän reaktio saattaa olla yllättävästikin hyvin samanlainen. Ja samanlaiset masennuksen tai ahdistuksen tunteet saattaa nousta esiin. No koska me uusiudutaan jatkuvasti, niin me ei tietenkään olla samoja ihmisiä 17-vuotiaana tai 30-vuotiaana, vaan kaikki meidän ympärillä meihin vaikuttaneet ihmiset on muokanneet meitä ja samoin on myös kaikki ne kokemukset, joita me ollaan koettu. Kaikki se, mikä me luokitellaan hyväksi ja pahaksi, niin ne on loppujen lopuksi vaan meidän kokemuksia asiasta. Ne on meidän näkemyksiä siitä. Ja jos me kysyttäisiin jonkun toisen ihmisen mielipidettä, niin hän todennäköisesti ei näkisi sitä aikaa meidän elämästä ollenkaan samalla tavalla kuin me itse. He voivat nähdä sen ajan tosi hyvänä, tosi mukavana ja heillä on kaikkia hauskoja muistoja siitä. Mutta jos me itse ollaan oltu masentuneita, niin se masennus ikään kuin on värittänyt koko sitä meidän elämää. Ja meidän saattaa olla hyvin vaikea löytää niitä positiivisia asioita
niitä positiivisia kokemuksia noilta samoilta ajoilta. Eli kaikessa on kyse siitä meidän näkökulmasta. Keltä asiaa kysytään? Kenen kokemusta kuunnellaan? No tietysti ne meidän elämänkokemukset on muovanneet sinut juuri sellaiseksi, joka sä tänä päivänä olet. Eikä mitään oikeastaan kannata katua. Koska katumus on taas sellaista huonoa energiaa. Sellaista, mitä me ei todellakaan tarvita. Totta kai, jos me ollaan kohdeltu muita väärin, voi olla hyvä idea pyytää anteeksi. Jos ei ole mahdollista pyytää suoraan siltä ihmiseltä anteeksi, niin voidaan ainakin meditaatiossa tai unissa vaikka pyytää, että se meidän anteeksi pyyntö tavoittaa sen ihmisen. Ja se syyllisyys itse asiassa voi olla merkki siitä, että jotain pitäisi pyytää anteeksi. Tai että jotain pitäisi antaa anteeksi itselleen. Ja se syyllisyyden tunto liittyy hyvin läheisesti omatuntoon. Eli kun me koetaan, että me ollaan jotain tehty väärin, niin meidän omatunto niin sanotusti kolkuttaa. Ja joku toinen voi kutsua sitä vaikka sisäiseksi ääneksi, joku toinen enkelten ääneksi, mutta moni yksinkertaisesti oman tunnon ääneksi. Eli se tarkoittaa sitä, että jokin osa meistä tietää, että me ollaan toimittu väärin. Eli mieti, onko jotain, mistä sä haluat vielä päästä irti, minkä sä haluat antaa anteeksi tai jotain, mitä sä haluat pyytää anteeksi joltain. Nyt kun sä uudistut. Sitten meillä on 25 round and round. Eli ympäri ja ympäri mennään siellä. Ikään kuin karman pyörässä. Sun elämässä on voinut olla sellaisia jaksoja, jotka ovat monta kertaa toistuneet samantyyppisinä. Sulla on saattanut olla useampi samantyyppinen parisuhde, jossa on ilmennyt samat ongelmat. Tai sit sä oot esimerkiksi ollut monessa eri työpaikassa, jossa myös on noussut esiin ne samat ongelmat. Siellä on vaikka jotakuta syrjitty, sua on kohdeltu huonosti tai sä oot väsynyt aina siinä samassa työssä tai jotain tämän tyyppistä. Mutta tämä uusi alku, tämä uusiutuminen tuntuu koskevan nyt joko sitä sun työtä tai parisuhdetta. Ja musta tuntuu, että sä oot välillä oikeasti ajatellut, että nyt sä oot niin kuin menossa parempaan suuntaan sen sun työn suhteen, mutta sitten sä oot kuitenkin joutunut pettymään. Eli se, mitä sä oot työltä odottanut, niin sä et olekaan saanut sitä, vaan
jotain ihan muuta. Tämä voi olla ihan lähiaikojen kokemus tai sitten hieman vanhempi kokemus. Mutta sitten meillä on täällä 9 ja Aarresaari. Siellä ollaan luottavaisena uiskentelemassa kohti Aarresaarta. Joo. Musta tuntuu, että sulla itsellä, sä olet niin kuin itse tämä kilpikonna, jolla on tämä aarrearkku täällä selässä. Eli sinä olet se, joka pystyy päättämään tämän, no pitäisikö nyt sanoa tuskan vai, no kuitenkin tämän saman pyörän pyörimisen. Eli jos sä siellä nyt hakeudut koko ajan samanlaiseen sulle epäedulliseen ihmissuhteeseen, niin sinä olet se, joka voi sen lopettaa. Sinä olet se, joka voi päättää kävellä pois. Ja se uusiutuminen voi tapahtua juuri sen kautta. Luen täältä vähän tästä Round and Round-kortista. Tapahtumien toistuminen, kun oppiläksyjä ei ole vielä täysin opittu. Syklit, joita on vaikea katkaista. Vanhan toimintamallin tarkastelu uudesta näkökulmasta. Voi näyttää siltä, että etenemisesi estyy ja että otat askeleita taaksepäin, mutta todellisuudessa katsot tilannettasi ylhäältä korkeammasta näkökulmasta. Ehkä mietit, miten olet joutunut taas tähän samaan paikkaan. Mutta olet siellä siksi, että voit oppia jotain, voit tehdä jotain paremmin ja rikkoa sillä tavalla menneisyyden syklin. Just. Eli nyt on aika tehdä jotain eri tavalla tällä kertaa. Ihan vaan siksi, että sun karma puhdistuu ja myös siksi, että se mahdollistaa sulle onnellisemman elämän. Ja Aarresaari-kortti vielä muistuttaa sua siitä, että anna sen intuition näyttää sulle tietä. Eli sulla nyt saattaa olla sellaisia mahdollisuuksia, jotka on ikään niin kuin osittain siellä pinnan alla, näkymättömissä, mutta sun intuitio voi viedä sut sinne niiden mahdollisuuksien luokse. Eli kysy sun intuitiolta, mihin sun kannattaisi tänään mennä? Mitä sun kannattaisi sanoa? Kannattaisiko sun vaikka aloittaa keskustelu yllättäen jonkun ihan vieraan ihmisen kanssa? Ja se sitten saattaisi esimerkiksi johtaa siihen, että sä saat jonkun paremman työmahdollisuuden tai että sä tutustut johonkin uuteen ihmiseen, joka voi sua auttaa. Kiitos tosi paljon sulle, kun katsoit. Laita kanavat tilaukseen ja nähdään taas. Moi moi! Moikka sinä, joka valitsit pakan numero 3 ja punaisen jaspiksen. Katsotaan, mitä viestejä sinulle tulee. 47 go the distance, eli mene hieman pidemmälle.
tällä, onko tämä sitten gepardi, niin tällä on aikamoinen vauhti päällä. Nuo pilkutkaan ei pysy enää siellä nahassa, kun sillä on niin kova vauhti. Tästä tulee mieleen kyllä sauvojen kasi ja sitten sauvojen ritaari. Sillä niin kova vauhti tässä nyt niin kuin on. Ja tämä punainen jaspiskin kyllä hyvin sopii nyt tähän luentaan tuon värinsä puolesta. Eli melkoista tulienergiaa siellä nyt on meneillään. Ja musta tuntuu, että se vauhti sulla siellä taitaa vaan kiihtyä. Sitten meillä on 11 by the book, eli sääntöjen mukaan siellä 3 norsua kulkee peräkkäin. Ja sitten meillä on 28 ja building blocks, eli rakennuspalikat. Kyllähän tässä ehdottomasti vallitsevana on se semmoinen niin kuin drive ja intoja ja inspiraatio. Ja vauhti on tosi kova ja ehkä vähän niin kuin suuntakin on siellä tiedossa, että mihin suuntaan nyt ollaan menossa, mutta semmoista suunnitelmallisuutta tässä nyt ei hirveästi näy. Toki jos ne suunnitelmat on aikaisemmin tehty hyvin, niin se ei mitään haittaa, että nyt mennään ikään kuin kaasupohjassa eteenpäin. Ja musta tuntuu, että sulla on aika isoja unelmia ja tarve niin kuin saada niitä toteuttaa ja tarve luoda. Ja se semmoinen odottelun ja pohdinnan aika on jäänyt taakse ja nyt on aika toimia. Joo. Musta tuntuu, että sä lähennet nyt sellaista aikaa, jolloin ne käytännön teot etenkin tulevat sua hyödyttämään. Eli keskity nyt erityisesti siihen, mitä sä pystyt ihan omin käsin tekemään. Ja muista, että meillähän tulee välillä niitä aikoja, jolloin me ei jakseta niin paljon, joten nyt kannattaa oikeasti ottaa kaikki irti tästä innosta, tästä energiasta, joka sulla on käytettävissäsi. Numero 11. Sääntöjen mukaan. Joo. Täällä on 2 eri merkitystä. Joskus se meinaa sitä, että meidän pitää nimenomaan välttää sitä, että me tehdään kaikki aina sääntöjen mukaan ja osata vähän vapautua. Mutta musta jotenkin tuntuu, että tuossa gepardissa on niin paljon sitä semmoista villiä vapautta, että tässä tapauksessa nämä norsut, ihanat norsut haluaa sua muistuttaa siitä, että jotkut asiat täytyy tehdä kuitenkin ne säännöt muistaen. Sopusointu, sitoutuminen yhteiskunnan sääntöihin, universaalit lait, kulttuurin tai perheen tapojen kunnioittaminen. Näitä kaikkia kuvaa tämä kortti. Universumi toimii taivaallisten periaatteiden mukaisesti. Ja tässä on lueteltu sitten niitä lakeja. Runsauden laki, rukouksen laki, karman laki,
vetovoiman laki, ajatuksen laki, kompensaation laki ja luonnon laki. Ne ovat muutamia näistä universaaleista laeista. Ja nämä periaatteet luovat täydellisen järjestyksen ja toimivat aina sellaisella tarkkuudella, jota emme ihmisinä voi edes ymmärtää. Ja nämä ovat tosiaan universaaleja lakeja, mutta sitten on myös lakeja, joita ihmiset ovat tehneet. Ja erilaisilla kulttuureilla ja suvuilla ja uskonnoilla on myös omat lakinsa. Ja nyt on syytä tunnistaa näiden lakien olemassaolo. Ja musta tämä kehottaa nyt sinua ottamaan selvää niistä universaaleista laeista. Eli mitä ne on ja miten sä voit itse käyttää niitä omaksi hyödyksesi. Ja varmasti meistä jokaisesta joskus tuntuu siltä, että yhteiskunnan laissa ei ole hirveästi järkeä. Ja näissä just vanhoissa tavoissa rakentaa ja toimia. Mutta jotain on tässä, mikä pitää nyt tehdä perinteisellä tavalla. Tämä voi ihan olla vaikka sitä, että muista tarkistaa sun veroasiat, kun sä lähdet tekemään jotain yritystoimintaa ja pidät huolen siitä, että sulla on toiminimi tai jotain muuta, että sulle ei tule jälkeenpäin mitään vaikeuksia tällaisiin asioihin liittyen. Eli toimit tavallaan sen suhteen järkevästi. Mutta mä oon kyllä sellainen, että mä enemmänkin toivon ihmisten niinku kapinoivan ja nousevan niinku sellaista vanhanaikaista ajattelua ja ihmisten kontrolloimista vastaan, kun että me kuljettaisiin tällä lailla kärsä edellä olevan hännässä kiinni ja mentäisiin vaan kiltisti ja tehtäisiin niin kuin meitä on käsketty tekemään. Mutta joissakin asioissa tosiaan meidän oman selustan turvaamiseksi on hyvä toimia sääntöjen mukaan. Eli tämä gepardi täällä ajattelee, että hän ei tarvitse mitään neuvoja, hän ei tarvitse oikeastaan mitään suunnitelmiakaan ja hän tekee kaiken omalla tavalla ja se kyllä onnistuu. Ja se on niin kuin hieno ja rohkea tapa ajatella ja elää. Ja sun kuuluisikin käyttää hyväksesi niitä sun vahvuuksia ja minkälaisia taitoja nyt sulla sitten onkaan. Eli niistä ja niiden avulla sä voit aikaa myöten rakentaa jotain tosi upeaa. Mutta muista, että sä tarvit vielä kuitenkin uusiakin rakennuspalikoita. Eli se, mitä sulla tällä hetkellä on, niin se on mahtavaa. Ja se, missä pisteessä sä tällä hetkellä oot, niin se on just se oikea paikka, missä sun kuuluukin nyt olla. Mutta ole valmis ottamaan vastaan ja etsimään ehkä myös niitä uusia asioita, uusia rakennuspalikoita, jotka auttaa tekemään siitä sun luomuksesta, olisi sitten vaikka se sun yritys, niin jotain vielä upeampaa ja muita ihmisiä auttavaa. Sulla on nimittäin mahtavat mahdollisuudet menestyä tuolla tulivoimalla
mikä sussa nyt on heräämässä. Ja tämä keväthän on ihan perinteisesti kalojen aika, etenkin oinaan aika. Maalis, huhti, toukokuu, niin se on ihan älyttömän hyvää aikaa just käyttää kaikkeen luovaan tekemiseen. Jotkut yrittäjät saattaa tehdä jopa melkein koko vuoden kurssit niiden muutamien kuukausien aikana, koska muun muassa auringon myötä ja kevätpäivän tasauksen myötä me saadaan niin paljon lisää sitä luomisenergiaa. Eli se kannattaa nyt todellakin käyttää johonkin sellaiseen, mistä me päästään hyötymään vielä myöhemminkin tänä vuonna ja kenties myöhempinäkin vuosina. Katsotaan vielä täältä tuo Go the Distance-kortti. Kestävyys, voima, pidempi tähtäin. Tuodaksesi unelmasi toteen, sinun täytyy ajatella pitkällä tähtäimellä eikä keskittyä liikaa niihin vaikeuksiin, joita nyt kohtaat. Elämä ei ole pikajuoksu ja nyt sinulta pyydetään kärsivällisyyttä. Sinulta ei mene koskaan ohi mitään tärkeää, joten älä huoli. Joo, se tässä on se juttu. Eli me tietysti tarvitaan sitä intoa, jota meillä aina silloin on, kun me aloitetaan jotain uutta. Kun me lähdetään vaikka juoksukilpailuihin, niin alussa meillä on niin paljon sitä energiaa, että me voidaan juosta vaikka kuinka lujaa. Mutta sitten kun se suurin osa siitä energiasta onkin jo laittu matkaan, niin sitten meillä pitäisi vielä olla jotain, minkä avulla me saataisiin itsemme motivoitua jatkamaan. Ja tämä toinen kortti kuvastaa mun mielestä sitä motivaatiota. Että vaikka se voi näyttää, että siellä mennään aika lepposasti eteenpäin, niin kyllä siellä on kuitenkin selkeä tavoite, jota kohti ollaan menossa. Eikä siellä tavallaan huvikseen kävellä. Eli muista pitää se sun tavoite kiikarissa silloinkin, kun sä et pysty ikään kuin menemään täysi höyry päällä eteenpäin. Äläkä ajattelekaan niin, että sun pitää koko ajan tehdä ja toimia täysillä tai ei ollenkaan. Vaan siellä voi olla myös sellaisia pieniä suvantovaiheita. Ja sitten siellä on myös niitä vaiheita, kun pitää tehdä tavallaan niitä tylsiä käytännön asioita, joihin se luovuuden käyttäminen ei niinkään paljon kuulu. Sekin on osa sitä työntekoa, sekin on osa sitä yritystoimintaa ja samalla tavalla toki myös kuuluu ihmissuhteeseen. Mutta niin kauan kun teillä on se sama tavoite siellä ja samat arvot, niin kauan se voi kuitenkin onnistua. Osa niistä sun rakennuspalikoista on itse asiassa niitä valintoja, joita sä nyt teet. Eli mä näen, että joku miettii sellaista, että millaista yritystoimintaa aloittaa, miettii, että
keskittyykö musiikkiin, keskittyykö laulamiseen vai lähteekö opiskelemaan jotain niin kuin turvallisempaa alaa, uskaltaako heittäytyä yrittäjyyteen vai jatkaako jollain kaupan alalla esimerkiksi. Eli isoja valintoja siellä on meneillään. Mutta muista, että sä voit myös valita pari eri asiaa. Kunhan sulla vaan on aikaa niille molemmille jonkun verran, niin sä voit kokeilla ikään kuin kävellä sellaista polkua pitkin, jossa on elementtejä niistä molemmista asioista. Siitä, joka tuo sulle enemmän taloudellista turvaa, ja siitä, jossa sä saat enemmän toteuttaa itseäsi. Eli mietiskele sitä, mikä voisi sulle olla sellainen vaihtoehto, että sä voisit tehdä ikään kuin hyvän kompromissin. Okei, kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon. Kiitos jos tykkäät ja kommentoit. Ja mielettömän paljon kiitoksia, jos vielä laitat kanavan tilaukseen. Tämä on uusi kanava, jolle todellakin toivon tilaajaa. Nähdään taas. Moi moi! Memories seep from my veins.